Betonielementit ovat niin sanottuja valmiita rakennusten leikopalikoita, jotka nostetaan paikalleen nosturin avustuksella. Ja kyllä, niistä rakennetaan myös pommisuojia. Mutta onko sen suojaan turvallista piiloutua pommin räjähtäessä? Toinen maailmansota oli juuri päättynyt ja sen mittavia tuhoja ryhdyttiin korjaamaan. Erittäin huonon taloustilanteen takia tarvittiin keksiä käyttöön rakennusmateriaali, joka olisi edullinen, mutta kuitenkin tehokas. Ratkaisu tähän ongelmaan löytyi elementtirakentamisesta. Elementtejä rakennetaan eri kokoisia. Niiden koot vaihtelevat aina pienistä, muutaman neliön paloista, todella massiivisiin kymmeniä tuhansia kiloja painaviin siltarunkopalkkeihin. Elementtien valmistaminen aloitetaan aina puhtaalta pöydältä. Alustana toimii lämmitettävä ja pystyyn nouseva valupöytä. Teräksen määrä ja betonin paksuus lasketaan sen mukaisesti, kuinka vaativaan tehtävään elementti on rakennuksessa suunniteltu. Yksi elementti voi sisältää 400 metriä harjaterästä. Ja niin, 400 metriä on muuten myös yhden Olympiastadionin juoksurata. Ja näin pelkästä teräksestä elementtiin syntyy jopa 600 kilon paino. Puisen muotin sisälle asennetaan vielä mahdolliset lämpöeristeet sekä muut betonin alle hautautuvat asiat. Betonin valaminen on kyllä kovin vaikuttava näky. Kun valu on saatu tehtyä, jätetään se kuivumaan yön yli. Seuraavana päivänä elementti onkin täysin valmis siirrettäväksi uuteen kotiinsa. Pommijätkät saivat postia perustavalta ja heidät kutsuttiin Lammin elementtitehtaalle tekemään tärkeää tieteellistä koetta. Tarkoituksena on selvittää betonielementtien räjähdyskestävyys ja sen jälkeen raportoida havainnot perustavan johdolle. Panokset ovat kovat, sillä läpi betoniseinästä pitää päästä. Hinnalla millä hyvänsä. Eli tänään meillä on vastassa tommonen 30-senttinen betoniseinä. Ja siellä on 2 rautakehikkoa tuolla betoniseinän sisällä. Meillä on käytössä penoa, eli sitä pystytään muotoilla ja sitä kautta saadaan sitten aiheutettua suunnattuja räjähdyksiä, mitkä kohdistuu tuohon betoniseinään. Eli ensimmäiseksi testataan vähän, että miten tuo pelkän käsikranaatin paine vaikuttaa tosta noin metrin päästä tuohon seinään, jos se tässä räjähtää. Räjäytetään! Yksi panos! 3, 2, 1! Niin kun mä epäilin, niin ei se niinku mitään näkyvää tohon tee, että kumminkin metri seinästä 200 grammaa. Se on eri asia, jos on ollut kiinni tossa seinässä, sit siinä olisi saattanut vähän betonia lohkeella. Painegranaatti nosti 10 000 kiloa painavan betonielementin irti Kyllä. pinnoista. Joo, se on ihan järjetön voima, mikä noissa on. Vielä yksi samanlainen, pistetään seinäänkin seuraavaksi, katsotaanko mitään eroa. Onko toi se kuusi tamperilainen joulukoriste? Joo, näitä on 6 täynnä sitten. Ja jos halutaan tehostaa sitä, meidän pitäisi saada asennettua se käytännössä näin. Niin joo. Laitetaan piuhat kiinni ja lähdetään räjäyttelee. Palo! 3, 2, 1! On se kyllä jotain tehnyt tohon, mutta aika pientä kuitenkin. Joo, sitä mä ajattelin, että ei se reijän tynkää tekee vähän halkoa ehkä. Tässä on nää Henkan lasit.
Tässä on nää. Ai tässä on mun lasku. Laita päähäs vaan. Mä pistän nää päähän kun hukkuu äsken. Niinku lähtenyt vähän halkeille, että tää on näin. Tommonen 2,5-3 senttiä mennyt sisään. Mut kyllä siellä on sisällä ne raudat, niin ne tukee ihan hitosti tätä seinää. Mitä hittoa, miten hyvin kestää betoni räjähteitä. Tää on vetty V-viilu tähän näin. Keskeinen harjateräs. Että se on vaan penoa päällä. Pommihenkan ja Jonin paukkui katteli mitä ne oli väkännyt, niin kyllähän ne näyttää semmoiselta niinku heidän tekemiltään, että katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Eikä tässä on tommonen vähän niinku blade-tyylinen ratkaisu, eli tossa on 2 kakkosta puuta, mihinkä ollaan tehty tämmönen V-mallinen uritus. Siellä pohjalla on harjaterästä, päälle muotoiltu penoa ja yritetään saada suunnattu räjähdysvaikutus tuohon betoniseinään siten, että toi harjateräs ammutaan sitä betonista läpi. 3, 2, 1. Justus, hetkinen. Miten se näytti, että olisi tullut läpi, mutta kumminkaan se ei tullut läpi? Se on iskuenergia välittynyt tuohon seinään ja se isku on niinku tömähtänyt siihen seinän rakenteeseen ja irrottanut sieltä toiselta puolelta materiaalia. Tältä puolelta on vaan pintarappaus irronnut. Kyllä. Mä olin varma, että mä katoin tuosta mäen päältä, että läpi tuli, että heilahti. Niin mäkin katoin. Tuliko sullekin betonin kovuus yllätyksenä? No kyllä ehkä vähän, varsinkin ettei toi suunnattu panos, niin ei se oikein auttanut. Tässä vaiheessa Paukkujussi paljasti, että puolustusvoimissa kääritään räjähtävää tulilankaa vesipullojen ympärille ja suunnataan vesiräjähdyksen avulla kohti seinää. Kuulostaa lupaavalta, sillä veden voimaa ei ikinä pidä aliarvioida. Räjäytetään! 2 panosta! Polo! Mä en ole eläessäni näin hyvin niin vesipestyä betoniseinää, mutta Saatiin ainakin tämmönen kevyt kosteusvaurio aiheutettu tähän seinään. Ajan saatossa se lähti siitä varmaan lauamaan. Tää on vesitonkka. Kopioin tän niinku, mitä armeija käyttää. Ainakin Jenkeissä on jotain tän näköisiä, kun mennään seinästä läpi. Kyllä. Mutta monet suosittelee kyllä vettä vastapaineena, niin tää voi olla sika hyvä idea. Joo. Vesihän toimii niinku todella hyvin peitteenä, eli siitä tulee peitetty panos. Ja se tehostaa sitä räjähdyksen voimaa. Silti mä veikkaan, että siitä ei ihan reikää tule. Räjäytetään! 1 panos! 3, 2, 1! Nyt on sellainen homma, että toi vesi toimii niin hyvin, että käytännössä tässä voisi työntää läpi pienen vauvan tästä seinästä. Meillä on 600 grammaa penoa tuossa takana ja kummin 20 litraa vettä päällä. Ja se on aikamoinen kyllä vastapaine siihen. Mä en arvannut, että ihan noin iso reikä tulee sillä määrällä. Et mä tiesin, että se vesi demppaa hyvin ja ottaa vastaan sit painetta. Mut mä veikkasin, että vaatii vähintään joku kilo. Että se oikeesti tekee tämmöstä reikää. Nyt on tehtävä suoritettu, mutta silti miehet haluaisivat päästä kokeilemaan vielä yhtä jokerikorttia. Kupariset kartiopanokset. Ne voivat läpäistä jopa puolimetrisen teräksen.
Nyt enää ainoa huoli on se, että osataanko sellaista rakentaa peräkontista löytyvillä rojuilla. 3, 2, 1. No, täytyy muistaa, että kyseessä on kuitenkin vaan pommijätkä, eikä jumala. Yllättävän kestävä toi on. Oh. Joo, siis tuli ihan mulle käytännössä puskistaa, että betoni on noinkin kestävää. Opittiin se, että vastapaine. Joo, se on kova. Suunnattu kartiopanos, minkä takana on vielä vesipatja. Joo, ja sit siinä ympärillä mausteeksi pärin noita käsikranaatteja. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Mutta hei, missä on yksi pommijätkä?